Huomenta. Siis kattokaa, niin tämä nyt on tullut nukkumisesta, mutta kattokaa, miten ilmavat, todellakin volyymia saaneet hiukset mulla on sen eilisen hoidon jälkeen. Eli illalla vaan harjasin ja rupesin nukkuu sitten jossain vaiheessa, että hiukset oli ihan sillain. Ja tämä on joka kerta tämä ihana lopputulos. Kyllä. Nyt mulla on hei korvissa tämmöiset tikrut, ruusukultaa. Ja mä suosittelen, jos sulla on näitä silikoonilukkoja, niin laita hei ihan kaikki. Niin paljon korviksia hukkuu, kun ne liikkuu tuo korvissa, kun ei niissä ole topparia. Niin kannattaa laittaa toi silikoninappi sinne koukkuunkin. Mulla on kyllä ihan nappikorviski hukkunut, että kyllähän sekin on mahdollista, mutta estää hukkumista. Tänään ei laiteta ihan hirveästi. Kattokaa tätä ihanaa kaulakoroa. Tää ei ole ruusukultaa, vaan kullanvärinen. Halusin sen tähän laittaa. Jaho, telefon. Se oli postin täti, joka soitti, että paketti on tulossa tunnin sisään. Ja voi olla, että on jo lähtenyt asioita hoiteleen. Noin, vähän sinnekin sitten väriä. Väriä. Tuoksua. Mitä tää nyt tää mun tietokoneeni täällä? En tiedä, mitähän. Mä sain sinne nyt jonkun klikattua esille. Jep, paketti tulossa. Angelikan ystävänpäiväpaketti. On kyllä semmonen enkeli se Angelika. Välillä ei tiedä, mitä sanois, kun on niin ihania juttuja. Mä aloitan, kuulkaa, tällä ruusuvedellä. Tää on kivan tuoksunen ja tykkään tästä suihkeen koosta. On ihan kivan pieni, ei kaiken pienimpiä, mutta ei myöskään semmonen tosi. Tiedätte kyllä tiedätte. Niin, mulla on sinistä ja kultasta. Mä meinasin pistää näitä ruskeita, kun mä oon jotenkin niin kuin mieltänyt, että kun on noin tuommoista, niin ruskeakin sopisi. Ja kyllä me taidetaan laittaa, mulla on nyt täällä tää valkoinen. Ja sen taakse mä laitan tämän ruskeen, jossa on toi Eiffeltorni, ja tänne pistetään tämmöset, koska nämä on nyt vähän niinku samaa. Noi, me saatiin suihketta kasvoille ja sitten me otetaan, ei me tarvitakaan seerumia, kun mulla on seerumi tuossa primerissa. No, juu. Joo, me aloitetaan nyt Sittarilta ja Prismalta meidän kierros ja sitten me lähdetään Tampereelle. Ettei noitten mene koko päivä mun kanssa, kun lapset tulee koulusta, niin helpottaa mennään ensin sinne ostoksille. Eli sitten kun me tullaan Tampereelta, kun mulla on vasta 2 aika, niin pääsevät kotiin lasten kanssa. Vaikka isoja ihmisiähän ne on, kun ne koulusta tulee, ja näin Jannakin on jo tokaluokkalainen, mutta siis kyllä lapset aina kaipaa sinne jonkun aikuisen, kun kotiutuu. Onhan se ihana mennä kotiin, kun siellä on joku odottamassa. Ette usko, mitä mulla on tänään esillä. Tää Laveran ihana mineraalipuuteri tuolla värillä, minkä mä sain tuolta Sinnulta. Kiitos vaan, Sinnu. Nyt mä sen muistin ottaa esille. On aika hyvä. Eilen sen muisti. Ei, kun mä pistin sen jo toissapäivänä. Lauantaina jo laitoin. Noin. Primeriä vähän. Tässä primeriskin on vähän väriä.
Primeriski on vähän sen väriä. Noin. No niin, katsotaan tätä sitten, miten tämä toimii ja tuleeko tästä mitään. Täällä on puuterivippa. Sitten täällä on, pistäpä rouva silmälasit, niin näet, koska täällä on tää tarra. Mitä tuotta, kuka pinsetit, että mä saan ton tarran vedettyä, kun se on jotenkin niin sivussa tossa, että en mä saa siihen otetta. Ja rasvaset kädet. No meinaapa se on olla pinseteilläkin sitten, mä en saa nyt siitä koko läpyskästä kiinni. Noin, sinne meni. Mä en tiedä, kuulisiko toi läpyskä jättää tähän. Ei kai. Noin, vähän kopsautettiin, niin sinne tuli pikkusen. Katotaas. Ai niin, mä en laittanut tota silmän alusiin voidetta. Joten ei ihan hirveästi mennä täällä nyt vielä. Pitäisikö tästä kopsauttaa tuonne kanteen vai mitä tästä pitäisi tehdä? Tästä tulee ihanan vähän. Se mikä mulla on kirkas tai niin kuin valkoinen, niin sit tulee ihan hirveästi siellä valmiiksi siinä reitetyllä osuudella, vaikka kuinka paljon. Tässä ei ole liikaa väriä ollenkaan. Ja sit kun tätä tulee niin maltillisesti, niin noin. Noin kuulkaa. Sinne meni vippa nyt sit sen päälle ja jep. Tulipa testattua sekin. Ei huono ollenkaan. Eli jää mummulle. Ellei joku oikein koiranpentu ilmeellä sitä ruikuta. Nyt mä laitan vähän tänne silmän alusiin tätä voidetta, ettei ole niin tummaa. Sitten mä ostan uuden konsiilerin, kun mulla ei ole enää näitä voiteita. Mun mielestä mulla on tuo yhdessä vielä tätä tämmöistä. Kun ei sitä meikkivoidetta tule käytettyä, niin sitä on turha ostaa ihan vaan siksi, että lapset saa käyttää. Huuliin primeria. Nyt ei pistetä luomia. Mä en tänään meikkaa isosti, koska me mennään ja räplätään noita korvia. Ja niin mä ajattelin, että ei ehkä tarvi nyt, ettei ole niin kuin naama meikissä. Ja kun mä en tiedä, no eipä sitä naamaa siellä pidellä, mutta silti mulla on semmoinen olo, että näin. Mä pistän tällä tätä, mä niin kuin mieluummin laitan highlighteria tämmöisellä isommalla. No nyt sitä näkyy. Musta tuntuu, että se ei alkanut näkyä ollenkaan. Hei, nyt on kuulemma semmonen lila laventelivärinen huulipuna kuin toi poskipuna muotia. Voisi jossain vaiheessa koklata tota jotain luomiväriä. Lilaa luomiväriä. Mulla on täällä luomivärikin esillä, mutta tota ei mennyt. Ei me kokteillaan. Mulla on täällä yksi luomiväri. Tää on ihan luomi. Toi Von Stork Instassa teki tota näistä nestemäisistä luomiväreistä. Laitto lilaa. Ja oli tota teki sekoitukseen ja oli tosi kivan näköinen. Niin kuin on kuulkaa tarjallakin. Hei, tämähän on kiva. Muistakaa, että tuotteita voi käyttää tosi monipuolisesti. Mielikuvitus asettaa rajat.
Sä voit tehdä vaikka huulipunalla koko meikki, jos sä haluat, kunhan vaan jaksat väkästää. Kunhan vaan jaksat väkästää. Sitten mä laitan bronzeria. Joo, mä taidan nyt jättää ton luomet laittamatta. Tai pitäisikö kumminkin jotain laittaa? Kyllä jotain taas. Näin ne muuttuu ne ajatukset. Vähän voi. Katsotaan mitä mä keksin. Ihan vaalean sininen tai vaalean punainen. Voisi olla kiva. Ihan semmonen yksinkertainen. Semmonen vähän hotsittas nyt. Vaalean sininen tai vaalean punainen. Täällä on kyllä tuosta. Joo. Tuolla on vaalean punaista. Sitä me laitetaan. Ja sitten me laitetaan vähän valkoista. Valkosta me laitetaan tuonne kulmaluulle. Me tehdään nyt tosiaan tämmönen niinku tosi simple, yksinkertainen. Ja nyt mä en käytä eri sivellintäkään tähän kulmaan. Olisi hyvä käyttää, mutta en mie jassanne. Tää oli nyt vaan tämmönen. No ja sitten ripsarit. Pikkusen pistettiin väriä, mutta nyt voi sanoa, että on laittanut ripsaria kulmaan. Sieltä. Joo. Paketti tulee. Vähän on innoissani. Mulla oli eilen semmonen sunnuntaina semmonen hoitelupäivä. Tämä mä oikeastaan muuten hoidellut, mutta kävin sitten alkuillasta loppuiltapäivästä pitkässä suihkussa ja nautin lämmöstä ja hoitelin hiuksia Ida Wargin sampo. Niin ehkä hän tienneekään. Hyvä minä. Ida Wargin sampoota ja hoitoainetta ja hiusnaamio, jotka antaa tuuheutta ja nyt sen niin kuin näkeekin, kuinka ne antaa volyymia hiuksiin. Eli nostaa vähän tuolta tyvestä, mikä on tosi ihana. Että ei ole ihan latteet hiukset, niin kuin mulla tuppaa oleen normaalisti aika latteet. Ja niille en ole tehnyt mitään muuta tänään kuin harjannut. Ja on tyytyväinen, tosi tyytyväinen. Enkä teekään muuta. Kello on 11, mun tulee noutaja puolen tunnin päästä. Niin se vaihtoi nyt vallan tota. Minä sekoilen ton tietokoneen kanssa. Juu, mä oon nyt menossa sinne kuulojuttuun. Jossa luki kyllä, että kuulokojen sovitus. Niin sinne. Katsotaan. Ja minkä värisistä saan valita. Minä haluan jonkun värikkää.
Ihanaa, kun kulkoijat ei ole enää niitä mummoruskeita, vaan sen voit valita semmoisen räväkänkin, jos haluat. Ja jos vaan löytyy räväkkää, niin tarjoa valittaa. Koska se on sitten osa mua. Se on sitten osa mua. Ja mua oikein niin kuin tietyllä lailla niin kuin positiivisesti jänskättää se, että kuinka paljon se sitten auttaa tuossa kuulemisessa, koska noi lapsukaiset aina rätkättää, että kun mä kuulen mitä sattuu, ja kyllä mua itteenikin välillä harmittaa, että kun kuulee mitä sattuu ja ei meinaa niin kuin toimia se kuulo. Ja joskus on ollut sillainkin, että kun on porukassa, jossa muutkin puhuu ja sit yrität niin kuin siinä keskustella jonkun kanssa niin kuin parin metrin päässä olevan tai jotenkin tällainen, niin, noi äänet sekoittuu. Äänet sekoittuu niin pahasti, että ei meinaa onnistua. Mä pistän kyllä vielä vähän lisää poskipunaa. Mulla on poskipunasivellin, se jolla on laitettu sitä, noita poskipunia punaisia aiemmin ja varsinkin sitä ihanaa mun suosikkia tosi punasta. Tämä on hyvä. Kyllä on. Kyllä on. Saa nähdä, huomaako Emma, että mulla on lilaa poskipunaa ja sanooko se edes mitään. Ei se aina sano, tai ei se yleensä sano mitään mun meikeistä. Ei kehu eikä hauku. Kai se on siis niin tottunut, että mulla on niin monenlaisia. Joskus sitten, jos lapset sanoo jotain, että sä näytät niin kuin sä olisit sirkuksesta tullut, että oot sirkuspelle, niin sitten ne sanoo, että ei noi voi mummulle sanoa. Et ihania noi äidit kyllä on, että kyllä ne pitää huolen, että ei, mutta niinhän ne tietysti täytyy opettaakin. Näin, laitetaan näin hei huulipunaa. Varsinkin tämmöistä, joka jää kestoon huulille. Tämä on se Maybelline. Maybe it's Maybelline. Ja taaskin mä unohdin sen. Näihin kannattaisi laittaa se huulten rajaus. Maybelline Superstay Matte Ink. Matta ei ole mun suosikkeja. Mutta menee. Ei mulla lääkkeet ottamatta. Joo, nyt pitäisi antaa tämän kuivua ennen kuin menee ne lääkkeet ottaa. Mut hei, tämmönen tuli. Priimaa yritettiin, sekundaa saatiin, mutta tällä mennään. Mut hei, tässä on niinku nää korut. Tiikerit. Rannekorut. Mä ajattelin, että nämä vähän tämmöiset, jossa on pikkusen sinistä, täysin ruskeeta. Että nämä menee niin kuin hyvin tähän. Ja tämä vaalea menee myös. Mä ajattelin, että menee hyvin, vaikka ei ole sinistä. Näillä me mennään. Palataan. Moikka kotona. Kaikki meni hyvin. Ja todettiin, että mulla, mä en kuule noita korkeita ääniä niin hyvin enää. Eli ihan toi puhejuttu ok, mutta sitten raju pudotus siellä korkeissa. Ja sillä aikaa kun oltiin asioilla, niin posti toi ton paketin. Ja kun oli lupa jättää tonne ovelle, niin sinne jäi ja ihana ystävänpäiväpostia Angelikalta. Ja kortin näytän. Katokaan kohta. On kivempi kävellä ystävän seurassa pimeässä kuin yksin valossa. Ihana. Ihanaa ystävänpäivää. Halit Angelika ja Jumpu. Ihanaa. Aivan ihana ja kaiken saa näyttää mitä on paketissa. Mutta mulla on nyt vähän semmonen surujuttu. Kaikki meni muuten hyvin, mutta siellä Suvantokadulla kun oltiin ja nousin autosta,
Jätin sormenpään oven väliin. Ja se sattui. Oli hetken aikaa ihan lutussa. Se on nyt niin kipeä äsken, kun autosta toin kassit. Siis pystyin kantamaan kaikki. Ei mitään ongelmaa. Niin äsken kun toin kassit autosta, niin jotenkin vaikka yritin tätä varoa, niin osu. Nyt mulla on täällä kynsiviila tässä alla, että mä en lähde tätä nyt taittamaan, että se ei osu mihkään. Eli teippasin tämmöisen pikkutuen. Ja en teippaa sitä tonne ylös asti, toi nivel pikkusen toimii. En aio mennä lääkäriin, tässä ei mitään ihmeellistä. Kynsi varmaan lähtee. Mut hirmu kipeä. Onneksi oli särkylääkkeitä mukana, niitä nappasin. Me katsotaan nyt. Mä aloitin ton Angelikan. No me katsotaan Angelikan paketti, koska mä kerran aloitin sen. Mokkasuukkoja. Ihana. Mutta kun nämä on mokkaa, eli kahvia, nämä menee etiäpäin. Mutta mä uskon, että mä löydän semmoisen, joka nämä syö. Kiitos. Menee kuitenkin käyttöön. Enkä rutise. Toivottavasti et ole harmissas, Angelika. Ja tää on se, kun Angelika näki unta, että valkosuklaa rusinoita Tarjalle. Halusin semmosia kai. Oo, ja Lontoon rakeita. Ihanaa. Voi vitsi. Vaikka mitä. Mulla on täällä keittiössä. Mulla on nyt ollut niinku säkki tossa, mihin mä heittelen noita roskia. Ja se ei haise. Mut siihen on helpompi heittää. Ja varsinkin jos on jotain isompaa. Kuten tässä nyt. Niin sinne on helppo viskata näitä tämmösiä. Vähän on nyt niinku oikonut ton. Ja se on välillä se on kyllä oikeastaan senkin takia, kun mulla on nämä kaapit auki nyt, kun on lämmityskausi. Ja meillä on patterit täällä niin hölmösti aikanaan, kun tähän on tehty tää keittiö. Niin ne on tuolla sillain, että tuossa on vaan tuossa työpöydässä muutama reikä, mistä pääsee tuleen patterin lämpö. Niin. Mä pidän auki noita ovia, että se pääsee sitten tuolta kaapistakin se lämpö tuleen. Muuten se lämmittäisi vaan kaappia ja tuolta tosi vähän lämpöä noitten muutaman pienen reijän kautta. Mutta tänään on hyvä päivä. Mä esittelen teille vielä mun ostoksekki. Ja yritän nyt olla tosi varovainen tämän helkkarin sormeni kanssa. Täällä oli kuulkaa Glossyboxin rasia. Nämä on muuten tosi näppäriä. Mä käytän näitä itse tai sitten mä laitan Emmalle kiertoon, että onko tarvetta. Ja nämä on tosi monipuolisia, ihania. Täällä on kosmetiikkaa. Rebecca Stella Beauty Cleansing Mousse ja Facial Toner. Oi että. Puhdistusvaahto ja kasvotoneri. Hoitava ja emollient. Emollient on outo sana. Joo, eli tällä voi niinku puhdistaa viimeisen kerran kasvot, eli pyyhkiä lapulla. Aa, ihana. Joo, normi vesipuhdistus niin kuin, ja taikka kasvojen puhdistus ja sitten tällä. Eli vähän niin kuin miseliveden sijaa. Joo, kosteuttaa ja pehmentää ihoa ja antaa hehkua. Ihana. Dermatologisesti tutkittu ja sitten tässä on joku tuoksu. Ihana. Näille on käyttämä. Just kattelin, että jossain vaiheessa täytyy muistaa ostaa meikin puhdistusainetta. Tessaan. Sitä on vielä, mutta täytyy. Oh, 7-second luxury all-day mask. Tämä on tämä ihana Starskinin tämmöinen, jossa on 7 yhdessä tämmöinen. Tällä pyyhitään ensimmäisellä kasvot ja sitten annetaan olla vähän aikaa ja sitten toisella puolella.
ihana tämmönen, jos haluaa hyvän pohjan kasvoille, kun vaikka menossa johonkin tai jotain, niin tuolla saa hyvän pohja. Katsotaan, pakataan nämä tähän takas. Mä nostin noin muut. Mitäs täällä on sitten? Skin Division. Last Up Mascara. Okei. Okay. Buildable Flake Free Natural Mascara. Okei. Okay. Eli tällä saa niinku pituutta ja sitten vähän paksuutta. Okei. Okay. Toi on toi lamppu tuolla, mutta no se sieltä nyt tulee. Antaa tulla. Maskara, yes. Hei, mä muuten löysin kasvojen kuorinta-aineen Monuskinin, niin se on nyt tuo suihkukopissa kuorintaa. Tibetan Poppy Rice Bran. Okei, Flaneri. Retexturizing Mask. Okei, kasvonaamio. Mikä on tämä Nalle? Hand Sanitizer. Ihana. Onks tää nyt niinku lukitus? Mun täytyy katsoa. Tää on lukitus. Just, että tätä ei paina vahingossa. Ihana nallukka. Tää on kiva laittaa kassiin. Makeup Storen. Tää on varmaan lip gloss. Mä en näe nyt tota tekstiä kunnolla, mutta mä luulen, että tää on lip gloss, ellei tää oo sitten toi... Kun tossa on mustalla mustaa. Mun täytyy katsoa se oikein hyvässä valossa ja suurennuslasin kanssa. Mikä pikku pussukka? Mikä on hän? Eikä. Tässä ihanassa pienessä pussissa oli, eikä, 4, siis niinku 2 korvikset, kattokaa. Ihanat sateenkaaret. Mä rakastan sateenkaaria. Oi! Siis niitä oli kyllä 2. Ja sitten simpukka ja helmi. Oi, miten kauniita! Siis, ja sitten näiden nurjapuoli on tämmönen ihana helmiäinen. Ihana! Ihana, ihana. Style Dry Scalp Mask. Tää on toi päänahkanaamio. Wow. Ihana. Toi ananaskookos. Kaikille hiustyypeille, aloe veraa ja hyaluronihappoa. Wow. Mä katon ohjeet ja ehdottomasti käyttöön. Oi vitsi. Kynnet. Neon Blast, hei, vappuna. Mulla on korvikset, mulla on kynnet, mulla on kaulakoru. Vappu voi tulla. Ihana, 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 ihana. Mä jätän osan näistä pussukoistakin välillä käyttöön, jos on niinku semmonen ihana. Ei mikään. Ei oo totta, kattokaa nyt oikeesti. Voi leipägrilli. Tässä voi tehdä 2 voileipää. Mulla joskus oli semmonen miesystävä, jolla oli just niinku voileipägrilli. Ja oliko sillä vai oliko meillä? Mut kuitenkin sen kanssa tehtiin usein voileipiä grillillä. Eikä siis ihana, tää on muumi. Muumi voileipägrilli. Mä oon ihan siis Angelika, sä oot voi... Sä oot ihana. Aivan sanaton oon. Kiitos ihan hirveesti. Mä en tiedä mitä mä sanoisin. Mä oon niin kiitollinen. Niin otettu, niin yllättynyt. Ihanaa. Siis sä oot ihan huippuihminen. Ihana, ihana ihminen. Katsokaa tätä ihanaa voileipägrilliä. Tämä löytää paikkansa heti tuosta pöydältä. Sille tehdään oma paikka. Kyllä. Se lähti se yleiskone kuitenkin tuonne kaappiin. Se on tuolla alahyllyllä. Niin minä järkkäilin jossain vaiheessa ja laitan. Täällä on myös tarra, jossa näkyy, että kuuma. Mä otan sen pois.
koska sitä ei tarvi jättää siihen. En tiedä, oliko nyt viksua, kun se lähti vaan puoliksi. Ei vaan tarrat saa vaikka, ihan vaikka rasvaa laittamalla tai öljyä, jotain semmoista. Siis ihan siis voidetta laittamalla. Noin, lähti. Koska sitä ei tarvi niinku, kun mä käytän sitä. Ja jos mä lapsille teen, niin mä sanon, että se on kuuma. Oi vitsi. Siihen jäänyt pikkusen vielä liimaa. Lähdkö pois? Lähdkö. Mun täytyy se putsata, muuten mä en tässä... Siis tää on upee. Upee! Hiukkasen me tehdään hyviä leipiä lasten kanssa. Ihana. Mua jää hämään toi. Pieni rasvatahra. Mun on pakko, tiettekö, putsata se. Mut puhutaan tässä välissä siitä kuulo... Mulle tehtiin siis kuulotesti. Eli se piippaus. Sitten testattiin sanoja, että kuulu sana ja piti toistaa. Ja sitten vie se toiseen korvaan kohina ja toisesta piippaillaan. Ja niin semmoset tehtiin. Ja mä en ole varma sanoinko mä sen, että korkeita ääniä en kuule. Testaaja kysyi muun muassa, että kuuletko lintujen laulua? Ja... Enpä taida kuulla. Luulisin, että näin on, että en kuule. Eikä. Täällä on vaikka mitä ihanaa. Täällä on yksi, josta mä tiesin, ja tää on se. Ihana Angelika. Ja nyt varovasti sormi. Ja muutenkin nyt tänään en kokeile mitään vaatteita, koska mä sain tämän vuotaan tossa, kun mä tulin autosta. Apua! Siis apua, papua. Kattokaa. Hänessä on huppari, siis huppu. Hän on hupparimekko. Ja katsokaa tätä helmaa. Tytytytydy, ihanaa. Resorit on hiansuissa. Aivan ihana. Tän tulen esitteleen teille kyllä päällä tällä viikolla, lupaan. Koska tää sormi nyt on kipeä nyt, mut sehän lähtee tuosta paranee. Sitten täällä on vielä nukaa täytteellä marabuun sydänherkkuja. Ihana ystävänpäivä juttu, eikä... Sitten täällä on joku toinen vaate. Tästä mä en oo tiennyt mitään. Musta. Eikä. Kattokaa mikä takki. Ei apua. Koko 50 pitäis mennä. Mä en uskalla nyt laittaa tätä päälle, että mä tökit tota sormea heti tuoreena. Tässä on hiet, jotka voi kääriä ja laittaa napilla. Aivan upea kevättakki, syksytakki. Siis niin, ja kattokaa mikä vuori. Onks tää nyt se kuuluisa pepitaruutu? On. Pepitaruutu on just tota pientä, eikö? Hei. Voi vitsi. Ei siis tää... Ihana! Täällä ei oo hovaria, mutta tässä on tämmönen... Siis tää on just niinku... Oi, että täällä on ihana tasku. Ei, onko se oikea tasku vai onko se koriste? Koriste? Joo, hän on koriste. Mut tasku löytyy kyllä sit täältä. Hei, tääkin näytetään videolla kyllä, kun toi sormi rauhoittuu. Mä en uskalla nyt. Sit täällä on vielä yksi. Siis aivan mahtava ystävänpäiväboksi. Ihana, kiitos, ihana. Täällä on sit, mitä täällä on? Ei! Täällä on niiskuneiti tossut. Ja mä tiedän, että Emma vie nää aina silloin, kun se on meillä ja menee tupakalle. Niin se ottaa kuule nämä. Ihanat.
Siis onks nää ihan ulkokengätkin? Näissä on niin hyvä tää pohja. Ei vitsi, mun täytyy tiettäkö sit niinku oikein googlettaa tää, jos tää on oikee. Siis kun tässä lukee Finlady, Avec, Talvikas, Ajavat on niinku näitten merkkejä Topman. Siis koska tää on tämmönen ihana. Hiukan upeet. Takuulla lämpimät. Pistetään tosta jalkaan. Otamme tosta ton lapun pois. Oi vitsi, nää on sikakalliikin ollu. On kuulkaa sitten just hyvä. Heitetään toinenkin ja sit koklataan kävellä. Teette näitä. Ihanat! Kiitos Angelika, sä oot ihan enkeli. Aivan mahtavia juttuja. Ihana. Ei voi kun siis mä vaan huokailen kuinka ihania. Muumipistokastossut. Mun täytyy katsoa, että voiko noilla kävellä ulkonakin, kun niissä on tämmönen kuin mun mielestä. Mut siis nää täytyy todella pitää hyvänä. Tässä on niinku tää liukas tää kuva. Arvostan, voi vitsi. No niin, johan oli paketti. Aika mahtava. Tässä on sit se sittarin peittotyyny. Se oli tämmönen kuin Lifestyle Interior. Kenen tää on, ja tää on tehty Virossa tämäkin. Mut tosiaan, mä lupasin Emmalle täältä ne tyynyt. En antanut vielä autossa, koska tää on niin tiivisti pakattu. Mut näitä on 3 pakettia, 15 euroa pakettia. Ne on hei sittarissa, ainakin täällä Pirkanmaalla, niin vielä keskiviikkona. Eli keskiviikkoon asti. Sitten kodin kuvalehden tilasin sittarin jossain sähköpostissa, kun oli taas, että voit tilata ilmaisen lehden, niin otin kodin kuvalehden ja se oli nyt tullut. Mansikkahillolla laskiaispulla. Emmalle lupasi jotain hyvää. Tää oli Inan alle 6 euroa. Emma sanoi, että eihän kyllä tästä niin kuin vähän vajaa 3 euroa maksaisi. Ja se toinen nyt jäi sit mulle, kun Emma sanoi, että eihän välitä sitä toista syödä. Niin ok, mummu vie mennessä. Sitten meidän sittari mainosti ananasmansikka. Valkoinen mansikka. Voi vitsi, mä yritin katsoa, että nää olis kaikki hyviä. Täällä on yhdessä vähän huonoa. Me otetaan... No se veitti on nyt tuo vaatteiden alla, niin ei nyt kyllä sillä oteta. Otetaan tosta nyt tuonne pikkuen. Otan nyt pikkusen tota huonoa pois. Tässä on paris kohtaa huonoa. Sitten me maistetaan. Ai vitsi, miten maukas. Makee. Todella hyvä. Tää oli... pari senttiä tai senttiä vaille 4,70. Tää oli 4,69 tai 4,68, joku semmonen. Hyviä. Ne ostin sittarista samalla. Sitten ostin tavallisia mansikoita sittarista. Toivottavasti ovat hyviä. Meidän Prismassa ei mansikoita ollutkaan, mutta Prismasta nappasin sitten pensasmustikoita. Jos vaikka puuron päälle pistäisi tai puuron sekaan. Sitten mä ostin Prismasta kreikkalaista jogurttia, kirsikka ja appelsiinivalkosuklaa. Ja ystävänpäivälahjaan yhdelle ystävälle pari juttua, mä en näytäkään niitä. Sitten nyt ostin Kiillon WC-pesuainetta, poistaa kalkin ja tuoksu oli sitrus. Toi kalkki on tosi tärkeä, meillä on kalkkia täällä
vedessä ja se kyllä tonne pönttöön sitten jää kivasti. Body mad crockia. Lontoon rakeita ja halusin palata lapsuuteen. Salmiakki mix. Täällä on salmiakki kolmioita, sitten täällä on noita pyöreitä, supersalmiakkia. Siis täällä on vahva ruutusalmiakki yleisön pyynnöstä, sitten pehmeä ruutusalmiakki, vanhan klassikon miedompi kaveri. Niin halusin palata lapsuuteen ja maistaa näitä ihania hyviä. Ja nyt sit ostin sitä kotimaista sertoa. Ja toivottavasti tämä nyt oikeasti on sitten tehty kotimaassa. Kyllähän ne nyt vaan niin kuin pitäisi olla. Kyllä nämä on kiillon juttuja. Okei, serto on kiillon pesuaine. Jep. Tämmöiset ostin. Ja vessanpesuaine on tosiaan aika vähissä. Niin sitä tarvittiin. Ja jotain tämmöistä pientä herkkua välipalaa. Ja nyt voisi tietysti vaikka sen puuron väkästää ja pistää sinne noita mustikoita sekaan. Kun. Ei tullut aamulla syötyä. En muistanut. Mä niin hössötin sitä lähtöä, niin mä en muistanut ollenkaan niinku syödä. Niin. Hyvä tarja. Mut nyt on kotimaista pesuainetta ostettu. Tää oli kilohinnaltaan halvempi Prismassa kuin se isompi. Jännä, koska sitä olettaa aina, että se isompi on edullisempi. Mutta ei se mene niin. Kattokaa hei kilohintoja. Tuote kun tuote, niin muistakaa katsoa kilo- tai litrahinta, jos te vertailette jonkun välillä. Mä en katsonut sen kummemmin hintoja, kun mä katsoin, että kiillon ja sitten, että se lähtee toi kalkki. Ja kilto on hyvä merkki, niin otin, eikä tää nyt sikakallis olekaan. Hei, nyt mulla on suklaata, Lontoon raetta. Mitä se oli se muu karkki, mitä valkosuklaarusinoita. Sitten noi mokkasuukot lähtee etiäpäin. Varmasti löytyy niille syöjä. Ja ihanaa. Kiitos Angelika ihan hirveen paljon. Oi. Ihanaa. Elämä on ihanaa. Huomenna mulla on hupsula ja sinne matkustan. Mut joo, hei, kodin kuvalehti tänään tän näkönen. Mitäs täällä on? Anoreksiasta selvinnyt Veera. Päivin 56, raikas uusi tyyli. Taikuri Simo Aalto, olin huono osoittamaan lapsilleni rajoja. Janne Manninen, pariterapeutti, okei. Neuleohje. 5 kertaa istuta pistokas, ei ole mun juttuja. Rakkaus ekstra. Jaa, nyt en kyllä välitä rakkauksista. Joo. Täällä on jännä, täällä on tämmönen kuin Ville 33. Vasta nyt ymmärrän, kuinka paljon äiti on minua rakastanut. En tiedä, mikä juttu se on. Mutta ajattelin nyt selailla sitten, kun semmoinen olo on. Ja sitten toi huppari ja takki, niitä kyllä kokeilen huomenna tai seuraavana päivänä. Katsotaan. Mä vähän googlettelin, jollain oli just sormi oven väliin, auton oven väliin jäänyt. Ja oli pari päivää ollut kipeä, niin kuin tosi kipeä. Ja onhan tää nyt, kun te näette, niin tämähän on ihan turvoksissa ja punainen. Mut mikä on hyvä, mulla on menossa koko ajan toi tulehduskipulääkitys tossa polven takia, toi Voltareeni, niin sitä tulee nyt naukkailtua tässä sitten illalla seuraavan kerran ja onpa hyvä päivä. Mä oon niin kiitollinen, että mua kuskattiin sinne. Mä olisin voinut mennä tietysti junallakin, mut ihana kun kuskasivat. Mä ostin sitten Prismasta kuskille novellen pikkupullon jotain, Emma tiesi, että mitä juo, ja sitten pari karkkipussia, lakua ja panteria, ja Emma sai ton pullan, ja sitten otti energiajuoman, ja vähän niin kuin semmoista ylimääräistä kiitosta ton bensarahan päälle, että jaksovat siellä odotella, koska me oltiin reilusti ennen kahta paikalla, mutta mieluummin liian aikaisin kuin myöhässä.
Se on aina se. Ja tota, siinä tämän kanssa kärvistellessä meni kyllä ihan siis se odotusaika aika nopeeta, kun tuskailin ja löyhdytin sitten tota laastaria. Mulla oli kaksi laastaria siihen laitettu, niin löyhdytin, kun tuntui, että on liian kireellä ja otin särkylääkettä. Ja... näin. Mut hei, palataan vielä. Aivan ihanaa. Mulla on niin hyvä mieli. Ei siis... hyvä ystävä, ihana. Kiitos. Sinä oot kyllä niin rakas ystävä oikeesti. Mä arvostan sua ihan älyttömästi. Kiitos teillekin. Palataan vielä maanantaina. Nauroin Emmalle, että nyt voisi mennä ravintolaan ja olla jatkuvaan, että yhdet vielä. Onneksi ei mennyt keskisormi. Korvikset muuten otettiin pois siellä. Niin moi vaan taas. Kuulot studiolla ja tota, siis niin ihana tää pussu. Tähän saa jotain ihanaa jollekin lahjaksi. Ja tota, mä haluan laittaa nyt pieneksi hetkeksi. Mä laitoin ne meidän seinälle ne tikrut, niin kun ne täytyi sijoittaa, kun kuulotesti tehtiin. Niin. Ja nyt täytyy oikein yrittää kuunnella aurinkoin sitä päivinä, että laulaako ne pikkulinnut, koska yksi tota Kerttu tuolla Instassa, niin Kertun kotona kanava, niin tota, jollain videolla oli lapsen kanssa ulkona ja linnut laulaa, mä en kuullu mitään. Toi kysykin toi tätsä tuolla, että kuuleeko se linnun laulua, koska ne korkeet on niin kuin mitä mä en kuule. Hei, tää on lipstick, huulipuna. Mä pyyhin hei aamulla pois sen. Ja siinä oli melkoinen homma saada pois, koska se on just se kesto, se Maybelline. Mun olisi pitänyt niin kuin nätisti laittaa ensin toi hulterajauskynä ja sitten sitä, ja eikä liikaa tänne. Koska mä laitoin vähän liian, kun mä katoin, että täältä sitten näkyy niin kuin tavalliset huulet, värjäämättömät, jos tekee näin. Ja sit mulla oli huulipunaa hampaissa ja mä en saanut sitä niin kuin kuivuun siinä. En ollut tarpeeksi niin kuin maltillinen, niin näin kävi. Ihanat noi tossut, ne on tossa sängyn vieressä. Mä soin äsken kipollisen puuroa, johon mä laitoin sit maitoa ja sitten pensasmustikoita aikamoisen määrän ja silppusin pari mansikkaa punasta. Nyt mulla on näitä ananasmansikoita valkoisia silppusin ja hyvää. Kyllä, hän on hyvää. Ja tota, sain kuulokäyrän ja muistoksi kotiin ja maaliskuulla menen sit hakeen kuulolaitetta. Ja tulee oleen niin ihana kuulolaite. Mä revin tässä samalla paperia, sorry. Tulee oleen niin ihana kuulolaite, että siinä on Bluetooth. Ja tota, sen voi liittää tosiaankin puhelimeen. Mä voin kuunnella suoraan kuulolaitteilla musiikkia. Mä voin vastata puheluun kuulolaitteella. Oikeesti, ajatelkaa. Mutta se varotti, että kaupassa jos kuljet ja puhut vaikka puhelimeen, niin voi joku katsoa vähän, että hei, eihän tuolla ole edes nappeja korvissa. Että mitä se höpisee, että puhuuko se itsekseen. Mutta ei haittaa. Kuulolaitteen värit oli tosi tylsiä. Mä en muista sanoinko mä, siellä ei aikuiset saa kuin just jotain ruskeasta hopeeseen. Mä otin champanjan. Ja se on kuulemma aika suosittu se champagneväri. Olisin halunnut joku tosi... mutta ne on kyllä yleensä sitten myös niin kuin... no ne, siinä oli joku eri malli, niin siinä kyllä vähän näkyikin se väri. Mutta tuossa tota, mallissa ei olisi ollut niin kuin oikeastaan iloakaan siitä väristä, kun se jää tänne korvan taakse, se ei saa väri. Ja tota, laitteet menee huollon piiriin. Ja tota, eli ne saan ilmaiseksi, mutta sitten patterit ja muut kuluvat osat pitää ostaa itse. Ja mä en tiedä niistä muista kuluvista osista, että paljon ne maksaa.
pattereita varmasti löytyy ihan Tokmannilta ja hius. Tarja. Alkaa olemaan pitkiä nämä tarjahiukset. Niin oikeasti. Olkapäille ja aavistuksen yli. Jee! Hyvä homma. Mä oon täällä ihan ihmeissäni näistä kaikista. Tää on ruotsalainen sarja, tää Rebecca Stella Beauty. Ja on kuulemma todella hyvä. Tässä on beta-karoteenia, eli sitä kun jää iholle, niin imee aurinkoa. Beta-karoteeni, eli porkkanahan on muutenkin semmoinen, että jos haluat sitä väriä, niin syö sitä ja muista sitten myös aurinkosuoja, ettei iho pala. Hei, kiitos, että olet tämän päivän jutuissa ollut mukana. Mä en vittinyt autossa kuvata, kun hurisi auto. En tiedä, kuin se olisi kuulunut videolle sinne niin kuin loppujen lopuksi, mutta en sitä viitsinyt sitten kuvailla. Ja siellä itse istuessani olin niin tämän sormen tuskaa, että ei jaksanut. Mutta tässä ollaan ja aivan mahtava maanantai takana ja huomenna mennään Hupsulaan ja käyn kaupassa ja kulutaan sen 4 tuntia. Eli Hupsulassa nyt menee tunti, mutta sitten 3 tuntia vie kylällä. Eli Prismalla. Hyviä mansikoita. Noi ei ollut supermakeita. Eli se oli kypsempi ilmeisesti se, minkä mä nappasin. Mut hyviä. Kiitos, että oot siellä. Muista, että sä oot ihana. Mä arvostan teitä kaikkia. Nähdään taas huomenna.